Moi vaan kaikille, meikäläinen on Master ja oikein paljon tervetuloa Custom Mapin pariin. Mikä mappi me pelataan tänään on Amnesia The Dark Descent Minecraft-versio. Mä luulen, että moni teistä on tietää pelin Amnesia tietokoneelle. Ja niin, jos nyt tykkäätte tästä videosta, niin muistakaa ihmeessä tykätä. Jos haluatte lisää näitä kauhumappeja, niin kommentokaa ihmeessä. Joo, kyllä näyttää mustalta. Me spawnattiin jonnekin paikkaan. FPS drop. Mitä? Something must be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. I must stop him. Focus. Okei. Tuo puhelu oli siitä oikeasta Amnesia-pelistä. Mä tunnistin sen. Mä luulen, että juonikin menee jotenkin vähän sen samalla lailla. Oliks täällä mitä? Tää päättyy tohon noin, elikkä se toinen huone varmaan liittyy jotenkin tuohon. Oliks täällä mitä? Täällä on vaan joku tohon. Täällä ei oo sitäkään. Sitten ylös. Tää on kyllä hienosti rakennettu. Mä tykkään tästä rakennustyylistä. Uip! Tuleeko takata jotain? Tuleeko edestä jotain? Mä en tiedä. Soihtu näkyy. Miksi mulla on slowne se? Tänne. Päästäänkö? Joo. Täällä ei ole mitään. Entä täällä? Ei myöskään mitään. Jatketaan tänne. Onneksi se blindness meni pois ja muutenkin noin. Close the door. Tuleeks tuot? Mä en halua, että sieltä tulee jotain. Whipper! Se toihan tappaa minut. Mä en edes pysty lyömään. Siis nyt mä oon vakuuttunut. Nyt mä oon niinku oikeesti vakuuttunut. Miten se sai sen katoamaan tolleen? Cool. Mut joo, jatketaan seikkailua. Voitais laittaa brightnessia vähän pienemmälle. Koska mä näen ihan hyvin, mutta... Tai siis, siis jos mä laitan ihan minimille, niin mä näen vielä silleen niinku kunnolla. Mut sitten ette näe mitään, niin mä pyrin pitämään vähän... Aina kun tää lataa tämmösen uuden alueen, niin kauhean FPS-droppi. Taas, noni. Minne? Valot sammu. Täältä paistaa vähän valoa. Vettä. Täällä ei mitään chestejä löydy. Pitäks mä mennä tätä viemäriä ylöspäin? Katsotaan nyt mitä täältä. Tänne viemäri. Hello. Päivä vaan. Siis ihan turhaan kun me tänne tultiin. Tuolla ei oo. No, näköjään. Eikä se muuta kuin takas alas. Täällä on aika pimeätä. Mä en kauheasti tykkää tästä pimeästä. Ja tää mun huonekin on. Mä sammutin ihan kaikki valot. Tää ei oo yhtään kiva. Ei. Mikä ikinä siellä ärjyykin, niin ei. Kauhean pimiätä. Uip! FPS droppi. Mitä tästä tapahtuu? Tänne me oltiin menossa. Sentään vähän valosaa. Täällä ei oo mitään. Okei. Take the paper. Minäpä otan paperin. Kas näin? 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there'll be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. There is a purpose. You are my final effort to put things right. God willing, the name Alexander of Brandenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him. His body is old and weak, and yours,
young and strong. He will be no match for you. One last thing. A shadow is following you. It's a living nightmare, breaking down reality. I have tried everything, and there is no way to fight back. You need to escape it as long as you can. Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him. Your former self, Daniel. Eli kupletin juonihan on nytten ilmeisesti se, että me ollaan niin kuin menetetty muistimme, me ollaan jätetty itsellemme joku noutti tänne, siis muistiinpano, että meidän pitää mennä tappamaan Alexander, joka on sisäisessä suojajutussa. Ei! Ei! No. Tää oli lyhyt, tää oli ikään kuin tämmönen alkujuttu tälle ilmeisesti mappisarjalle. Mä tulen pelaamaan kaikki osat heti kun ne tulee. Mä voisin etsiä, jos noi on YouTubessa, niin mä kyllä tilaan ihan vaan sen takia, että mä haluun tietää, että milloin tulee seuraava osa. Tästä oli ihan mahtavasti tehty. Mutta joo, toivottavasti nautitte tästä. Toi oli niin mahtava se yksi kohta, missä morso vaan tulee sieltä. Mutta joo, nyt ei mulla oikein muuta. Mä lähden tästä pölpöttämästä ja päästän teidät tekemään muita asioita. Joten vielä kerran muistakaa tykätä ja tilata kanava, jos ette ole vielä sitä tehnyt. Meikäläinen oli Master, et se olisi moi moi. Moi.